lista, lista. Ja mun mä Tuusula, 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 Tuusula. Hypätään, ei. Mist me ollaan? Onko mäkä? Hypätään tai jaksaa valit, ei Haminan, Haminimo. Kysy niin. Mielessäni on Tuusula, mielessäni on Tuusula. Hypätään, eikä Massa presserpesa. Hietaniemen rannalla jäljet näin. Mä oon erämi. Silloin kun näppäilen se koko. Pitää vain osata sun muista. Mä tahdon olla koko Työmiehen elämää. Penkillä pitkin. Kuja voin. Välillä alkaa janottaa, silloin täytyy päästä. Mä oon herrani, kauniisti suus. Se soi. Oikeista poika. Maama metsästäntä.